No tervepä taas. Kuten kuvasta näkyy, niin poikkesinpä taas tuossa Ruskon grilli et kafeessa, niin katsotaanpa mitä tällä kertaa testaillaan. Tuon näköinen pötkylähän siellä nyt on, ja tämähän on käsittääkseni aika uusi eväs tuossa Ruskon grilli et kafeessa, eli Ruskon tuubi. Ja täällähän pitäisi olla tuota viskaalin naudan lihaa sitten sisällä. Kyllähän siellä näyttäisi jotain lihaakin olevan. Mutta maistellaanpa siitä. Täällä oli, pitäisi olla tomaattia ja maustekurkkua ja näin, mutta niin maistellaanpa sitten. Joo. Kyllähän sellaista lihaa on. Salaattia ja tämmöstä. Ei muuta kuin otetaan lisää, niin päästään eteenpäin. Pitääpä vielä. On kyllä hyvän makuinen. Vähän kastiketta tässä. Jotain mausteista. Mausteista kastiketta on. Voisi sanoa, että hyvin mieto tuota semmonen lämpö. Eli poltteeksi ei voi sanoa, mutta jotain hyvää kastiketta tässä on kyllä laitettuna. Hintaa tällä oli 7,90. Ja no, tää nyt on tämmönen niinku hodarin kokoinen. Tai niinku pitkä hodarisämpylä. Ehkä nyt jos tästä jotain miinusta tälle aattelisi, niin ehkä koko ja hinta on vähän epäsuhtainen, mutta en tiedä, että minkä hintaista tuo on tuo viskaalin naudan lihaa, että tekeekö se sitten tästä vähän niinku kokonsa näin hinnakkaan tuotte. Mutta maku on kyllä erittäin hyvä. Tosiaankin 7,90. Tuota lihaakin on ihan reilusti tuolla, vaikka näyttää tästä päästä, kun katsoo, niin näyttää, että tästä ei oo, mutta kyllä sitä kuitenkin tuolla on. Ja taas jos mennään, että millä tätä saisi vähän paremman makuiseksi, niin pekonihan se tietenkin olisi tonne lisäksi, niin se toisi vähän lisää makua. No, mutta kyllä tätäkin suositella voi. Ottaa vaan huomioon tuon koon, että tämä nyt ei ehkä hirveän iso näläkään ei ole. Ateriana tämän olisi saanut, niin
olisiko ollut 10.70. Olisi tullut ranut ja 0.4 juoma ja kahvi lisäksi. Joo, mutta niin ehdottomasti. Kyllä tätä suositella voi. Ruskon tuubi nimeltänsä ja näin. Kyllä. Peukaloa on näytettävä ja ainut tosiaan pieni miinus on siinä hinnasta, hintakokosuhteesta. Ja siitäpä syystä minä annankin tälle arvosanaksi 3.75/5. Jonkun verran on vielä tuossa syömättä ja näin, niin minäpä jatkan syömistä. Käykähän testailee Ruskon tuubia, jos Oulun suunnilla liikutte ja täällä Ruskossa päin. Niin totta, eipä tässä tämän kummempia. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro!